Tänään maaseudun tulevaisuuden kuntavaalitentissä SDPn puheenjohtaja Antti Rinne. Tervetuloa. Kiitoksia. Pikaiset kysymykset. Onko Suomessa sopivasti kuntia vuonna 2017? No, tällä hetkellä näyttää siltä, että kaikilla kunnilla ei ole toimintaedellytyksiä. Että mä uskon, että tässä tulee vapaaehtoisia kuntafuusioita matkan varrella. Että kuntia on aika paljon suhteessa siihen talouden kantokykyyn. Tarvitaanko pakkoliitoksia? No, mä näkisin, että tässä niin kun järki tulee voittamaan matkan varrella, että en näkisi kovin järkevänä pakkoliitoksia. Kuinka monessa kunnassa ehdit itse käymään vaalikampanjan aikana? No, mä oon itse asiassa kiertänyt tässä koko puheenjohtajakauden aika paljon kenttää, että taitaa olla 3 kertaa koko maa tullut kierrettyä. Ei ihan joka kunnassa, mutta paljon kuitenkin ihmiset tavattu tuolla maakuntien keskuksissa ja ihan maaseudullakin sitten pienemmissä kunnissa. Että nyt on tällä hetkellä taitaa olla kalenterissa joku 20 vierailua eri puolen maata. Kulkeeko maakunta- ja sote-uudistus oikeaan suuntaan? No, sosiaalidemokraattien näkökulmasta tämä hallituksen vaihtoehto sote-uudistukselle, johonka linkittyy sitten tämä maakuntauudistus, niin ei kulje oikeaan suuntaan. Että nyt näyttää siltä, että kustannukset tulee nousemaan päinvastaiset tavoitteista huolimatta. Nyt näyttää siltä, että palveluiden määrä verorahoilla tuotettuna vähenee, ja nyt näyttää, että verorahoilla tuotettujen palveluiden hinta tulee nousemaan, eli uudistus menee juuri väärään suuntaan niistä alunperäisistä tavoitteista lähtien. Ja tarvitaan toisenlainen vaihtoehto, joka SDP on tarjolla, että tehdään kuntalakipohjaisesti tämä muutos sillä tavalla, että julkinen sektori järjestää ja tuottaa palveluita. Sitä kautta voidaan varmistaa se, että valinnanvapaus, myöskin yksityisten palveluiden käyttäminen, kolmannen sektorin palveluiden käyttäminen on hallinnassa niin, että kansalaiset saa hyvää hoivaa ja pääsevät lääkäriin silloin, kun tarve on. Pitääkö kuntien kiristää vai keventää veroja tulevalla valtuustokaudella? No, tietenkin lähtökohta on se, että kunnat joutuu oman toimintaansa miettimään sen rahoituksen pohjalta, että mikä se verotuksen taso kunnassa on, mutta nyt näyttää siltä, että tämä hallituksen sote- ja maakuntauudistus tulee johtamaan tilanteeseen, jossa kunnille jää niukasti resursseja näiden sivistyspalveluiden, siis koulutuksen ja muiden sivistykseen liittyvien palveluiden tuottamiseen, myöskin siihen elinvoiman rakentamiseen, että nyt jos tällä mallilla mennään eteenpäin, saattaa olla, että hyvä elinvoima, vahva koulutus, sivistys kunnissa edellyttää verojen kiristystä. Sitten meillä on vielä maatalousaiheinen jokerikysymys. Osaatko arvioida, kuinka monta litraa maitoa suomalainen lypsylehmä keskimäärin vuodessa tuottaa? Ei harmaanta aavistusta. Se on noin 8300 litraa. Aha. Kiitos haastattelusta, SDP:n puheenjohtaja Antti Rinne. Kiitoksia.